Moi, mä oon mökillä. Tiedättekö se Raft Survival? Tiedättekö Raft Survival-peli? Niin minkälainen olisi se oikeassa elämässä? Testataanpas. Vittu, ei oo standia. No. Ja minkälainen se olisi? Bro. Käsi. Shit. Niin, että minkälainen se olisi? Tää naru. Mä en tiedä miksi mä käytän tätä. Noniin. Tässä. Laitetaan tää kerään. Elikkä nyt Raft Survival. Minne? Aha, tuolla. Noin. Noin. Noniin. Bro. Ai vitsi, tää meni kun se... No... Mä... Kokeilla Shit. Lähtisikö mennä rannalle? Ehkä kyllä se siitä lähtee. Ehkä. En tiedä. Mut tilaa kanava. Tilaa Petipeli pakko tilata. Tänne. Oh, hell no. I think this is good. Tää on hyvä. Noin. Noin. Nyt niitä hakemaan.